Mika on saa, millainen autokuski sä oot? No, innokas ainakin ja tota, tykkään paljon ajamisesta, että tykkään tosi paljon ajella ihan niin kuin muutenkin vaan ja kaikennäköisiä pitkiä matkoja, että on semmoinen aika rauhallinen kuski omasta mielestä, että kyllähän sitä aina välillä menee hermot liikenteessä, mutta mä pystyn kyllä aika hyvin hillitteen niin sanotusti itteni, että pystyy rauhaksi ajaa. No nyt kun sä oot viime vuonna viettänyt Porissa ja nyt hyppäsit pääkaupunkiseudulle, niin miten tää liikenne eroaa pääkaupunkiseudulla ja Porissa? No onhan täällä tätä liikennettä vähän enemmän, että saa olla vähän enemmän tarkkana. Tarkkana just kun auto on liikkeellä ja ihmisiä muutenkin, niin tota noin, en mä nyt muuten niin paljon se, että se on se kovempi liikenne on ehkä enempi. No miten sä pidät omasta autosta huolta no ylipäätään? No mä tykkään pitää autosta tosi hyvin huolta, että tota noin, tykkään niinku, että se on ulkoa puhdas, että se on usein pesty ja sitten tota noin, sit mä tykkään, että se on sisältä siisti, siistissä kunnossa. Et mä tykkään yhtään, jos on likaa tai jotain roskia, että kaikki roskakin pitää aina viedä saman tien autosta pois. Et auton pitää olla siisti. No, kuinka usein sä pesetät autoa? No, vähän aina riippuu, että peseekö itse käsin vai vieläkö sitten autopesu suoraan, niin kyllä mä sillain, että kerran pari kuussa tulee pestyä, että kesällä ehkä vähän riippuu, että jos on tietenkin keleistä, että jos auto pysyy puhtaana pidempään, niin ei tarvi niin usein, mutta kyllä sitä sillain pari kertaa kuussa tulee pestyä. No, onko joku tietty vahapesu tai joku suosikki? No ei, välillä mä otan sitten jonkun vähän paremman pesun, että saa just maalipintaa suojaavaa vahaa siihen, mutta sitten jos sillai normaalisti käy, niin ihan peruspesu, mutta aina välillä täytyy ottaa semmonen vähän parempi, missä on sitten kunnon vahat ja kiillot saa siihen pintaan. No kuinka tärkeä asia auto on jääkiekkoilijalle? No onhan se tärkeä ainakin mulle. Siis kamat saa mahtua ja autoon ja sitten treeneihin kulkeminen, kun kesätreeneissäkin saattaa olla, että joutuu useammassa eri paikassa käymään treenaamassa, niin pitää se auto olla ja itse en kyllä osaisi niinku ilman autoa elää, että kyllä sen verran autoihminen on. Kiekko-Vantaa pesee muut joukkueet kotikaukalossa, autot pesee Tikkurilan tepoille.